Tervetuloa tutustumaan elämäkertamysteeriin. Miksi minä kysyn, missä sä olet syntynyt? Missä sä olet syntynyt? Mä olen syntynyt Tampereella, Suomessa. Missä sä olet syntynyt? Oletko sä syntynyt Ghanassa, Venäjällä, Thaimaassa? Missä sä olet syntynyt? Mitä sä teet tänään? Mitä sä teet tänään? Mitä sä teet huomenna? Mitä sä teet tänään? Mitä sä teet huomenna? Tänään mä laitan sanoja purkkiin. Mä opin uuden suomen kielen sanan. Ja kun mä opin, mä kirjoitan paperille. Ja laitan sen purkkiin. Huomenna mä teen blinejä. Huomenna mä teen blinejä. Tänään laitan sanoja purkkiin. Huomenna teen blinejä. Mä en mene tänään joogaan. En mene. Mä en halua tänään joogata. En halua tänään joogata. Mutta menetkö sä tänään saunaan? Menetkö sä tänään saunaan? Menetkö saunaan? Mä en mene tänään saunaan. Laitan takkaan tulen ja luen kirjaa, mutta en mene saunaan tänään. Missä sä olit eilen? Missä sä olit eilen? Kävitkö saunassa? Mä en käynyt eilen saunassa. En. Mä en käynyt. Minä ja minun perhe, me emme käyneet eilen saunassa. Eilen. Mä juhlin mun kaverin tupaan tuliaisia. Uusi koti. Me söimme kakkuja, joimme limsaa ja tanssimme. Me juhlittiin, syötiin, juotiin ja tanssittiin. Eilen. Kun sä olit lapsi, mitä sä teit sun kaverien kanssa, kun sä olit lapsi? Mitä sä teit? Mitä kaikkea sä teit, kun sä olit lapsi? No, mä keinuin. Ja mä harrastin liikuntaa, sporttia, liikuntaa. Mä leikin mun kaverien kanssa ja mä kiipeilin puissa, kiipeilin puissa ja mä tein kärrynpyöriä.
ja paljon muuta. No, mitä sä teit koulussa silloin, kun sä opiskelit? Mitä sä teit koulussa? Mitä teit koulussa, kun sä opiskelit? Mä harjoittelin matematiikkaa, historiaa ja maantietoa esimerkiksi. Mä käytin koulupukua ja mä kävelin kouluun. En mennyt autolla, mä kävelin kouluun. Mä olin paljon ystävien kanssa. Mä olin paljon ystävien kanssa. Vietin paljon aikaa ystävien kanssa. Voi ei, mä olen tosi väsynyt. Mä en nukkunut viime yönä hyvin. Mä en nukkunut. Meillä koko perhe, minä ja lapset, me emme nukkuneet viime yönä hyvin. Mä en nukkunut viime yönä hyvin. Entä sä? Nukuitko sä hyvin? Mä nukuin kyllä tosi hyvin. Mä nukuin hyvin. Ja toivottavasti myös sä nukut ensi yönä tosi hyvin. Ensi yönä. Toivon, että sä nukut ensi yönä hyvin. Mutta viime yönä en nukkunut. Ensi yönä ehkä nukun. Mitä sä olet tehnyt tänään? Sä olet, tosi väsyneen näköinen. Väsyneen näköinen. Sä olet tosi väsyneen näköinen. Mitä sä olet tehnyt tänään? Paljon. Mitä sä olet tehnyt tänään? Ja tänään vielä jatkuu. Mitä sä olet tehnyt? No, vähän huono päivä. Mä olen loukannut mun jalan. Ai, mä olen loukannut mun jalan. Mä olen ollut töissä paljon, monta tuntia olen ollut töissä. Ja vielä iltapäivällä mä olen grillannut makkaraa mun ystävien kanssa. Olen käynyt kaupassa. Olen siivonnut koko talon. Olen soittanut äidille. Mä olen tehnyt monta asiaa ja nyt olen väsynyt. Mitä sä olet tehnyt tänään? Sinä olet 70 vuotta vanha. Mitä sulle on tapahtunut elämän aikana? Voisitko sinä kertoa, millainen prosessi, mitä kaikkea sä olet elämän aikana tehnyt? Elämä jatkuu vielä. Mitä sä olet tehnyt elämän aikana? No, mä olen tehnyt työtä monessa eri paikassa. Monta paikkaa, monta työtä. Puhelinmyyjä, siivooja, opettaja, makkaratyöntekijä. Paljon eri
töitä. Ja mä olen asunut 10 eri maassa. 10 maassa. Monta maata. Olen asunut 10 maassa ja voi olla, että vielä muutan. Plus mä olen kasvattanut 12 lasta. Ja voi olla, että vielä tapahtuu monta asiaa. Pitkä prosessi. Hei, tuletko sä jo? Mä olen odottanut sua jo tosi pitkään. Kello menee. Paljon aikaa mä odotan sua. Mä olen odottanut sua. Mä aloitin odottamisen jo 2 tuntia sitten ja vielä mä odotan sua. Mä olen odottanut sua tosi pitkään. Milloin sä tulet? No joo, mä tulen heti. Mä tulen heti, kun mä ensin olen saanut mun kotitehtävät valmiiksi. Kurssilla opettaja antaa monta kotitehtävää. On paljon. Mutta mä tulen heti, kun mä olen saanut mun kotitehtävät valmiiksi. Niin, ja mä tulen heti, kun mä olen syönyt. Mä syön ensin, sitten mä tulen. Ja mä haluan pestä kädet. Kun mä olen pessyt kädet, mä tulen sitten. Odota vähän. Mä tulen heti, kun mä olen saanut kaikki valmiiksi. Mä soitin Raisalle eilen. Raisa kertoi eilen, että Raisalla on 3 poikaa. Keskimmäinen poika oli saanut taas korvatulehduksen. Korvat ovat kipeät. Eilen Raisa kertoi, että poika oli aikaisemmin jo saanut korvatulehduksen. Voi voi. Mä tapasin Sannan eilen. Mitä Sanna kertoi eilen? On aika kylmä ilma. Sanna kertoi mulle, että Pottu, koira, oli käynyt nopeasti pissalla ulkona, koska eilen oli paljon pakkasta. Sanna kertoi minulle, että Pottu oli käynyt nopeasti pissalla. No, mitä sä olit tehnyt ennen kuin sä tapasit sun ystävän? Mä en muista. Sä kerroit, mutta mä en muista. Mitä sä olit tehnyt ennen kuin sä tapasit sun hyvän ystävän? No, ennen kuin mä tapasin mun hyvän ystävän, mä olin jo käynyt kaupassa ostoksilla ja mä olin myös kävellyt kaupungille. Ja sitten mä tapasin Sannan. Ensin mä olin käynyt ostoksilla ja sitten olin kävellyt kaupungille. Miksi joskus
Olin käynyt. Miksi joskus si? Miksi joskus i? Mysteeri. Miksi? Kysymyksessä on vastaus. Kuuntele tarkasti. Kuuntele tarkasti, mitä hän kysyy sinulta. Kuuntele tarkasti, onko kysymys, onko tänään, mitä sä teet tänään, mitä sä teet tänään. Mitä sä teet tänään? Mä laitan sanoja purkkiin, mä teen blinejä. Mitä sä teet tänään? Tänään. Tai huomenna. Jos kysyn, missä sä olit, olit tai kävit. Sä eilen. Kysymyksen sisällä on vastaus. Eilen mä juhlin. Söimme. Tai joskus puhekielessä voi olla syöttiin, mutta sielläkin on i sisällä. Kysymys. Kysymyksen sisällä on normaalisti vastaus. Mitä sä olet tehnyt tänään? On prosessi, tämä päivä jatkuu vielä. Mitä sä oot tehnyt tänään? Mä olen loukannut jalan. Päivä jatkuu vielä. Mitä sulle on tapahtunut tai mitä sä olet tehnyt elämän aikana? No, mä olen tehnyt työtä, olen asunut, olen kasvattanut. Tai mitä Raisa kertoi? Raisa kertoi, että poika historia plus historia oli saanut. Joskus tarvitset. Mitä Sanna kertoi? Sanna kertoi, että pottu oli käynyt pissalla. Joskus sä tarvitset näitä historian aikoja. Jos on historia plus nyt, mä olen. Esimerkiksi tehdä pois, tehnyt, opiskella, la pois, olen opiskellut, olen mennä, nä pois, olen mennyt kauppaan. Jos monta persoonaa. Me olemme syöneet paljon kakkua. Me olemme menneet yhdessä teatteriin. Ja jos meillä on tuplahistoria, historia plus historia, joskus voin sanoa, että Sanna kertoi, että pottu oli käynyt. Käydä pois, käynyt tosi nopeasti pissalla. Joskus tarvitset myös näitä. Mitä kaikkea sinä olet tehnyt sinun elämän aikana? Mitä olet tehnyt elämän aikana? Tai mitä kaikkea sinä olet tehnyt tänään? Mieti. Nähdään taas.